Kraftpal valmistaa aaltopahvista kuljetus- eli pahvilavoja täällä Lempäälässä. Pahvista saadaan hyötyä kuljetukseen sekä kierrätettävyyteen. Lavat valmistetaan tuotantolinjastolla, jossa on 10 robottia ja 10 eri vaihetta. Tuotantolinjastoon syötetään kansipala ja sitten prosessin eri vaiheissa tarvittavat lisäpalat ja lopuksi valmiit kuljetuslavat siirretään trukilla varastoon. Kone valmistaa suuria määriä ja tuotantonopeus on se, johon tarvitaan sitten automaatiota. Normaalivauhdilla tuotantolinjasto tuottaa lavan 15 sekuntiin, eli yhteensä 4 per minuutti. Yhdessä vuorossa 2 henkilöä tuottaa 3000 lavaa. Koneessamme on niin sanottu päälinja ja päälinjan sivussa on 4 yksikköä, jossa valmistetaan poikittaisalat ja jalkojen vahvikkeet. Tuotantolinjamme keskeiset laitteet on tietenkin nämä 10 Jaskava-robottia ja sen lisäksi siellä on 7 Robotekin kuumaliimayksikköä ja sitten 1000 litran astia kylmäliimaa, joka jaetaan kaikille yksiköille, joka tarvitsee liimaa erikseen. Linjan ensimmäinen robotti A nostaa kansipahvin nuuttaukseen, jossa se kameralla keskitetään aivan keskelle millin tarkkuudella, jotta nämä nuuttaukset menis oikein läpi. Nuuttauspöydällä pahvi litistetään tulevien taitoksien kohdalta. Samalla kone levittää kansipahviin liimat. Kuumaliimaa syötetään, jotta saataisiin pahvi heti kiinni kohteeseen, ja kylmäliimalla varmistetaan se, että se kestää varastoinnin ja pitkän käyttöiän. Kääntöpöytä siis kääntää tämän pahvin tähän taittopöydälle. Robotin B:n tarttuja on servomoottoritoiminen ja sillä voidaan varmistaa, että tämä liike on millimetritarkka ja saadaan hyvää laatu. Seuraavassa vaiheessa servotoiminen liimapöytä muodostaa oikein kokoisen pöydän pahvin mukaan ja työntää sen liimapöydän läpi. Robotti E poimii valmiit vahvikkeet karusellista ja asettaa ne liimapöytään. Vahvikkeiden asennuksen jälkeen robotti siirtää kappaleen seuraavalle liimapöydälle. Robotti pinoo valmiit lavat automaattisesti liukuhihnalle. Koska määrällä ja nopeudella on merkitys, siksi päädyimme teollisiin robotteihin. Kappaleet ovat kevyitä, mutta kuitenkin tarvitaan suuria robotteja suorien ulottuvuuksien vuoksi. Yksi suuri haaste oli
aaltopahvin vahvuuden koko sekä Itävallassa että Suomessa. Suomen pahvi oli vahvempaa, jolloin jouduimme muuttamaan syöttörenkaiden kokoa sekä nuuttausta. Tuotantolinjasto on ainutlaatuinen, sitä voidaan käyttää etänä täysautomaattisesti ja turvallisesti. Tuotantolinjasto maksoi reilu 3 miljoonaa euroa. Automaatio ja robotiikka mahdollistaa kannattavan liiketoiminnan tekemisen.